Se on varmaan ensimmäinen kirjastomuisto, niin musta tuntuu, mä en ole ihan varma, mutta mulla on sellainen fiilis, että se oli kirjastoauto. Se oli meidän Landel kirjastoauto ja siis niin kuin nehän on, siinä oli jotenkin mun mielestä se oli, kirjastoauto oli se hieno, että siellä oli niin kuin, joku ihminen teki sun puolesta yleensä päätökset. Jos ei kauan voinut seistä, niin siinä, mä muistan olleeni jossain ja mulle kirjastohenkilö sanoi, että mikä kirja mun kannattaisi ottaa ja mun mielestä se oli jotenkin kauhean helpottavaa, kun mun tuli itse päättää. Mielestäni siis kirjastoja tarvitaan ehdottomasti, hyvin varmaan montakin syytä, minkä takia niitä tarvitaan, mutta yksi on se, että lasten ja, siis suhde kirjoihin, fyysiseen kirjoon säilyy. Että se niin kuin sitä, että on näkee, että on paljon kirjoja, paljon erilaisia kirjoja ja niin kuin paikkana sellainen, että se, niin kuin, se herättää myös kiinnostusta niin kuin lapsissa. Ja totta kai sitten meille aikuisille saa lukea erilaisia kirjoja. Selailla niitä rauhassa ja katsoa, että mikä niistä kiinnostaisi. Kyllähän niin kuin, ja myös varmaan kokoontumispaikkana kirjasto, että kyllä niin kuin kirjastot ovat ehdottomasti tarpeellisia. Iso. Paljon tietoa. Ja kunnioitus.